15 vuotta sitten olin aika vahvas kunnos. Tarkoitan, että suomeksi sanottuna lihava. Ja ajattelin, että mitäköhän sitä tekisi, että paino rupeaisi tippumahan. Oli talvisaika ja ajattelin, että kokeillaan hiihtää, että vieläkö sitä osaa suksilla mennä. Kyllä siihen pääsi talven aikana kiinni. Se rupesi onnistumaan pikkuhiljaa. Ainut vaan, että talvi on lyhkäinen. Tuli kevät ja hiihto loppuu siihen. Sitten rupesin ajattelemaan, että milläköhän sitä pystyisi hiihtää kesällä. Ensin hain luistimet, mutta se oli kamalaa täriytystä. Ajattelin, että tuo ei sovi mulle. No, sitten meillä oli sähkömies töissä ja pyysin häntä jättämään pienen palan alumiinikiskoa. Siitä ja pienistä ilmakumipyöristä tein sukset. Ja yllätys, yllätys, niillä oli tosi hieno hiihtää. Tunnelma oli aivan sama kuin Sourus kesällä.